Tervehdys arvon katselijat. Se on Tikru Kakkonen taas pelailujen parissa ja jatketaan Witcher 2 kanssa. Ja mehän jäätiin tänne epilogin vaiheeseen vielä, jossa muistellaan vähän, tai Geralt muistelee, että miten tapahtumia mentiin, hän vangittiin tässä pelin alussa. Nyt hänen kaappaajalleen muistelee, mitä tapahtui. Ja tosiaan viime videossa mä valittelin niistä raidoista, mitä tuli, mutta mitä ilmeisimmin se ei siellä teillä näy mitenkään. Ainakin olin katsovinaan niistä videoista, että ei minkäännäköisiä raitoja niissä videopätkissä näkyy, mikä on sinänsä ihan hyvä. Mutta minua ne hieman kyllä häiritsevät, mutta ehkä mä nyt sen kanssa pystyn elämään. Would you release a soldier, sir? Shut it. We're innocent. The king will decide your fate. Okei, mitäs tää tapahtuu? They're at our mercy. Common muggers. So many men will die. All cause of one bitch. Common muggers. Should've fled to my brother-in-law's in Riverdale. Joo. Mitäs me itse asiassa aivan siellä sitten näkyy? Find a way inside the temple grounds. Aivan joo. Siellähän ilmeisesti ton kuninkaan jotain. Tai mitäs, jotain lapsia siellä oli. En kyllä ihan tarkkaan muista. Valitettavasti. Ja tosiaan pientä epäsynkkäysongelmia oli valitettavasti tullut. Viime kerralla, mutta nyt kokeillaan. Sellaista juttua luin netistä, että ilmeisesti suurin osa Frapsin kanssa olevista ongelmista ratkaistaan sillä, että nauhoitetaan eri kiintolevyillä, missä pelit sun muut ovat, ja ikivanha koneen tai kovalevy on nyt sitten tallennusvideoiden kohteena. Se on kyllä ollut kiinni kyllä koneessa ihan koko ajan, mutta siellä on ollut kaikkea muuta random tavaraa, mutta kokeillaan nyt nauhoitella sinne ja toivotaan, että epäsynkkäongelmat olisivat sen myötä katoaisivat. God help us! Okei. Time to pay your war tax. Jonkun näköinen sivumissio. Mutta kerätään nyt täältä paikoista kaikki mitä löytyy. Sehän on kirjoittamaton sääntö, kun pelataan roolipelejä, että kaikki mahdolliset tavarat luutataan. Okei. Mitäs tää tapahtuu? These people are unarmed. This is not your concern. Get lost. The dragon is likely to come back. Get out of here. You'd better go. The dragon's about to burn down this town lock, stock, and barrel. It's awfully caring of yous, but all right, we'll leave. Plenty more booty lying around. Let's go. Thank you, sir. Yay. Thank you. Take care of yourselves. Be careful. You may not be so lucky next time. Find a place to hide. I must find my wife first. They herded her away with others like cattle. Good luck. Näin, hienosti. Pelastettiin kylän ihmisiä pahoilta sotilaita. Okei, täällä on ilmeisesti lisää sivumission poikasta. Ja tosiaan puolisen tunteen tänään vain pelaillaan. Eiköhän me tässä jonkun matkaa eteenpäin taas päästä. Ja varmasti se puoli tuntia on se yleisin peliaika.
Sehän menee sopivasti sitten yhteen YouTube-jaksoon. Mitäs tää tapahtuu? You've no business here. Eikö? Leave these people alone. Leave them alone. They're innocent. Innocent? They're with the Lavalettes. Weeds that need to be ripped out with their roots so they won't grow back again. Treason spreads like the plague. No one will leave here alive. And you, stay out of this. I won't let you hurt these people. I won't stand by while you murder innocents. So, what'll you do? Kill you. I was not after your blood. I have witnesses. Like I care. Let the people out and walk away. Unblock the door! I'll report this. Yeah, you do that. Yeah. Burn anything or touch a single woman, you sons of bitches, and the king will hear of it. Yeah. Get out the badass. Joo, ja tosiaan mehän easy vaikeustaso on. Käydä jo. Ja aika helpohkosti toikin päättyi. Mutta pidetään nyt ainakin tää epilogin ajan nyt tämä helppo vaikeustaso. Päästään ainakin tästä, ei ole mitään vaikeuksia, mutta veikkaan, että nostetaan kyllä sitten jatkossa pykälällä ylöspäin. Ja nyt ihan walk in the park, että semmoista tulee olemaan. Leave us be! You're free. Thank you, my lord. Be careful. Find a place to hide until this madness ends. But where? Näin eihän me nyt vaadita maksua meidän urotöistämme. What shall we do now? Vaikka tietysti Geralt nyt onkin ehkä vähän tällainen ristiriitainen hahmo, mutta pelataan nyt kohtuullisen hyviksenä kuitenkin. Koska sehän on se right thing to do. Sieltä rahaa löytyy, joo. Nyt on taitettu ilmeisesti. Okei, siellä on joku mähinä menossa. Vetäps tallen siihen kohtaan. Kaikki palasta vai? Quick! Okay. Find another way to enter the back alley. Yo. Eli sieltä ei päästä. Soldier's orders. Okay. Otetaan niitä. Ei me varmaan sinne mennä. Jos mä en ihan väärin muista, kun tosiaan mähän olin tätä alkua pelaillut, niin se oli siellä, täällä alussa, missä se siitä ilmoittelikin ton Aardin käytöstä, eli ton meidän taikavoiman, tai mikä se nyt onkaan tässä nyt. Jep, täältä näin. We're simple folk and know nothing of politics. Täältä näin, että se varmasti neuvoo meitä. Kuinka se kuu? What will you do with us? Kyllä. Forcea käytettiin siihen. Mikäs se nyt se olisi tällä? Onko se F-fiton? Okei. Okay. Sieltä näköjään saapuu. Tulevia ruumiita. For the Baroness!
kattelussa eilen Foxilta. Entiseltä Suomi TVltä. The Walking Dead-sarja ensimmäisen jakson. Täytyy sanoa, että oli kyllä aika hyvä. En ole sitä siihen yhtään tutustunut aikaisemmin. Yllättäen tietysti kaikkia zombiunia sitten tuli viime yönä, että se on se ikävä seuraamus siitä. Siitä, mutta pitää kyllä varmasti tulen seuraamaan sarjaa. Oli mukava yllätys, kuinka hyvä ainakin tuo ensimmäinen jakso oli, että suosittelen katsomaan sitä sieltä Foxin puolelta. Eli siis, aina Suomi TV. Tää näyttäisi vähän epäilyttävältä. The Descent into the Well. Aivan joo, eli Kaivoon se on tässä näin. Sinne varmasti mennään. Kyllä. No niin. Sinne käy Geralt of Rivian tie. Pelas nyt saveä. Niin. Darkness. You are in a dark space. Enhance your vision by drinking the cat potion. To drink potions enter the meditation mode, blah, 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 blah. Niin aivan joo, tässä tosiaan taisi olla tää uudistus tai ero ykköseen, että potioneita pystyy juomaan vain meditoimalla. Mikä on sinänsä ihan... Niin, no se periaatteessa vähän vaikeuttaa. Ja täällä on näköjään näitä ykkösestä tuttuja. Mitäs tää nimellä olikaan? Mikä? Take that! Drowner, aivan vaan sitten itse asiassa. Mistä se päästään muuten ilmeen? Väärmiakka, Silver Sword. Okei, no joo. Mä mitä se sanoo? Onks mä oikein, ettei täällä pysty? The action not allowed on this item. What? Täh. Siis miten mä saan niinku ton? En tiedä, piestää nyt. Ja nyt saa tätä piestiä tehdä. Mä vaihtan sen. Ei, se on Steel Sword. Silver Sword. Vaiha se. Täh. Mä en nyt ymmärrä kyllä yhtään. Näköjään kyllä lakipiikkejä tuli taas kuitenkin, vaikka nautetaan eri kovolle. Siis se menee sinne. Okei, eli siis... Pystyks me niinku käyttää sit jotenkin niinku... En mä tiiä. Drowner Braid. Kätevästi kartta kyllä yläkulmassa, oikeassa yläkulmassa. Okei. Okay. Geralt's poison. Vahvon nyt silveriä. Vai ei. Katsotaanpas. Näkyyks täällä kontrolli? Ei niin, se ei näy täällä. Kontrollit. Tää eri slotissa nyt tää. Että noin ei voi tehdä. En tiedä. No niin kamme. No. Vähän jotenkin tää... Liikkuu jotenkin vähän, mut... Ehkä me nyt selvitään... Millä miakalla tahansa.
näyttää näköjään lakkoon. Katsotaan tähän. Hello. Mitä helvettä mistä se on? Mikään hyötyy tosta. Sitten se sinne päin näyttäis, että pitäis mennä, eli tutkitaan vähän täältä toisesta päästä ensin. Locked. No, me ei tutkita sitten. Ei väkisi. Siitä me päästä jo. Mennään sinne eteenpäs. Seiviä. Päästään takaisin maan pinnalle. Okei, täältä löytyy vaikka mitä. Mä taisin pelata tän koko epilogihomman kyllä loppuun. Joten tää on ainakin vielä... Scoia'tael. Okei, Scoia'tael. Ykkösosasta. Noita... haltiahemmoja, joiden kanssa, joiden puolellahan me oltiin omassa pelailussa, ja sehän tähän siirrettiin juuri se tieto. Ehkä kaikkein tärkein ilmeisestikin. Keskustaa seiviä siihen kohtaan. Siellä ilmeisesti nuo punaiset on vihollisia, voisin luulla. Blow the lilies! Hop. Pitää nyt vähän harjoitella. Harjoitella aivan ja nyt mulla on taas tietysti ihan väärä ase. Voi perjantai. Mitäköhän mä nyt en. Mä oon kyllä nyt ihan kujalla. Jos nyt tulee. Tää nyt menee ihan päin persettä. Noin. Vähän kyllä nyt jää vaivaa, että miten toi vaihtoehto oikein noiden aseiden välillä tehdään. Mitä ensi kertaan se kattoo. En sentään ihan sen takia heitetä veiviä. Se avautuuks tää? Ei. Tän siis, keskustaa siihen save. Helttinäköjään tulee ihan automaattisesti takaisin taisteluiden välillä. Saa siitä messii. Iron ore. Eiköhän tässä mukaan jotain smithing meininkiä. Okei. Okay. Hop. Siihen malli. Joo. Täällä muistaakseni oli jotain tyyppejä. Katsotaan, pelaako muistini tämän suhteen. Kyllä. We can repel them! Täältäpä sitten vähän, se on blokki. Ja level up! Sitäkään tuon level upeen itseasiassa on säädetty. No joo, katsotaan sekin nyt ensi kerralla sitten. Tää nyt on tätä epilogitouhua. Mutta se näköjään heitti tuohon taas lagi. Lagipiikin kun vaihtaa Fraps-tietostoa. Se vähän ikävästi viittaisi siihen, että ei nyt hirveästi auttanut se, että vaihdettiin
kova hoitaa. Ikävää mä en sitten kyllä yhtään tiedä, että... Key required, okei. Okay. Teillä avainta. Ei. Niin en sit kyllä yhtään tiedä, että mitä voisi tehdä asian korjaamiseksi. Se on vähän ikävää. Pitää sitten varmaan kokeilla ajatus katkes. Siis halfsaisilla tallentamista. Niihin mä en kyllä mielelläni menisi, mutta... Hello knights! They're traitors! Take no prisoners! Lauda nimi! Jäi täältä tää. Press those burning! Tavallisemman kuolevan ensin. Lavalette soldier. Niin, pelasin normaalilla, joten... Niistä tänään tulevan vaan napin hakkausta. Ei. Gate cards key, että me varmasti saadaan täällä avattua se portti. Se on ihan väärin muista, kyllä. Door unlocked. Joo, ja joo, aivan tässä saatiin tää. Mitä nyt save siihen kohtaan? Ahaa, hiiren rämpytystä. Noin. Talk to Foltest. Kyllä, saatiin sen. Se siitä hoideltu. Noin. Hello. You have just become the most titled witcher in the world. And the wealthiest. I'll remind you of that when this is all over, sire. See, Vernon? Geralt succeeded. Lucky he did. The priest was downright discourteous and went off to meet his gods. I saw Scoia'tael on the river. Where? How many? What colors did they wear? Plow the elves. We'll tend to them later. The monastery awaits. Scoia'tael. This puzzle is beginning to come together, Geralt. You're either telling the truth, or weaving a very convincing lie. I want to hear the rest. Foltest bastards. The Solar. What happened? It all started with... Tyles. We might have arrived at the same time if not for Tales. Be specific, Witcher. Well, the Archpriest told the truth. Ja näin taas hypätään menneisyyden maailmaan. His Majesty King Foltest of Temeria. Arthur Tales, erstwhile Count of Nesvelt. I signed your sentence. Yes, yet the Baroness saw fit to pardon me. An awkward situation, to be sure. Anais and Busi, where are they? The royal children. Don't test my patience, Tales, and I'll grant you a quick death. Confess, Foltest, before the gods and the people. Busi and Anais are the fruit of your loins. Bow to the gods and admit the truth. You may not have noticed, Tales, but I just took this town. Aided by murderers, sorcerers, and a mutant for whom nothing is holy. This is hallowed ground. You will not raise your hand against a servant of the gods. Where are the children? Where have you taken the children? The Solar. They're in the Solar. What is this? Blasphemy! Sorcerer's tricks! Geralt jotain. Siihen tuli joku ability. Joku uusi. Jota käytettiin.
tuohon tyyppiin, että se kertoi totuuden. Shut up! Quiet down, Tails. This is a church. I'll not forget this, mutant. You hear? Damn, I've seen assaults go awry, but the dragon topples them all. Tops. Joo, tähän olisi itse asiassa loistava paikka lopettaa tällä kertaa, ja vaikka nyt ei ihan puolta tuntia vielä olekaan täynnä, niin kyllä me tähän varmaan tällä kertaa lopetetaan sen verran sopivan rauhallinen paikka. Eli tästä jatketaan ensi kerralla. Minä olin Tikru Kakkonen ja katsoitte juuri pätkän pelataan The Witcher 2 Enhanced Edition. Ja tästä tosiaan jatketaan ensi kerralla ja niin päin pois. Juu, pysykääpäs kanavalla ja katelkaa leffoja ja sarjoja ja pelatkaa pelejä ja käykää välillä vähän ulkonakin, siellähän on oikein hieno syyskeli, joo. Kevätkeli, joo. Nyt on hyvä aika lopettaa, kun enää edes pysty mitään järkevää puhumaan. Joo, se on Pimmoriens.